inkivääri. Eksari on sanonut siitä. Jos sä tiedät, sano vaan. Inkivääri. Eikö se ole se inkivääri ollut? Siis se alkoholi. Intiaaniväri. Inkivääri ollut. Intiaani. Väri. Inkivääri. Eikö se ole sitä jotain hyvää, niin kuin, tai sellaista aidetta? Niin kuin se, me väritetään niin kuin ei tusseilla, mikä se oli? No, inkivääri on vähän niin kuin vaikka karkki, sellainen. No vähän vahva karkki. Ei, se on, on, on. Ei. On se, onko se syötävä? Ei. On se vitsi. Next question.